Hyvää huomenta. Mites siellä on tubettajien päivä lähtenyt käyntiin? Mulla on lähtenyt ihan hyvin tässä. Unohin ottaa aamulääkkeet, että mä en tiedä, välittyykö se siihen jotenkin. Muuten ihan hyvin on kyllä, ihan näppärästi on lähtenyt päivä käyntiin, että mutta hieno ilmakin tänään, että sieltä pilviä vähän jo pukkaa tuolta, mutta saatiin tässä nyt tehtyä yksi video, saatiin tästä yksi video kuitenkin, tai kaksi videoa tehtyä, kolme videoa. Eikä sen kauempaa tarvikkaa sitten paistaa. Tai koko päivä, ei se haittaa, vähän aikaa tuossa istuskelee ja nauttii lämmöstä, mutta mitäs silloin väliin? Kyllä sekin riittää, ei sen tarvii välttämättä koko päivä paistakaan. Joo, semmoset psykoosit tällä kertaa.